Nyt me reagoidaan käpy vai koira. Tai mulla on, mut mä en käy sitä. Jos te ette tiedä tätä käpyä. Varmaan kuultaan, mutta se hippetää aina pieni. Mä en kuultaa byysiä, mitä tuut. En usko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuulita ja sanon bro, anna se soida. Perus soittaa, et sä tarvii fiitin, kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Jos mä näen Lassi Kulman, niin mä sanon, et se on käpy. Kun kettomassa kuulitaan, se heitti mulle läpy. Katujen kuningas, bro enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Suurin inspiraatio teurastaja kuuspellainen. Ikinä sitä tytöt sosiaalisuudesta, mä oon sellainen. On aika gangsta ajan valoista, vaik ne ois vielä keltaisen. Jos mä saisin olla eläin, niin mä oisin hevonen. Soitin Tioselle, Tsekki sanoo älä luovuta. Älä huoli Brady, mulla on Tampereen mun puolella. Lähin nollas, multa on vieläkin sen nollan puolella. Vähän vituttaa, mut se ei oo koskaan mulle ongelma. Spittaa melkein yhtä hyvin kuin kapteeni Upponalle. Kun mä näin Jeri Sillanpää, mä pistän sillan päätä sillan alle. Käyn kattoo isoa pyllyä, sanot mun broidi Janne. Tuun oleen miljonääri niinku mun nimi on Straskolle. En usko lähteä, koska en oo pelastinen kuulita ja sanoo bro, anna se soida. Perus soittaa, et sä tarvii. Me halutaan catchaa lyrics, pistä vähän taakse. Nää on hauskoja. Joo. Koskaan mulle ongelma. Spittaa melkein yhtä hyvin kuin kapteeni Upponalle. Kun mä näin Jeri Sillanpää, mä pistän sillan päältä sillan alle. Käyn kattoo isoa pyllyä, sanoo mun broidi Janne. Tuun oleen miljonääri niinku mun nimi on Straskolle. En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuulita ja sano bro, anna se soida. Kun perus soittaa, et sä tarvii fiitin, kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Jos mä näen Lassi Kulman, niin mä sanon, et se on käpy. Kun kettomassa kuulitaan, se heitti mulle läpy. Katujen kuningas, bro enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Tää muija halus, mä sanoin, ettei onnistu. Sen näytti ihan kalot, mä en tiedä missä on ongittu. Tää on mujen Vetääks me vaan? Sä heti kuinka paljon mun bilus mä sanoin ettei onnistu. Sen näytti ihan kalot, mä en tiedä missä on ongittu. On tosi nöyrä jätkä, myönnän aina jos on voitettu. Vetääks sä heti kuinka paljon mun biisä jos soitettu. Viisin kerran monopolis tapoin 15 ihmistä. Se keissi pendää vieläkin, ne etsii sitä viimeistä. Mä jään mun Yllättää kenshi! Mitä Tää sanoa, että se ajaa keltaisia päin. Mä tapoin 15 ihmistä. Kato. Shitti pendaa vielä. Tapoin 15 ihmistä. Se keissi pendää vieläkin, ne etsii sitä viimeistä. Mä jään mun shorti muistutetaan akua ja Iinestä. Koska mun shorti ei oo todellinen ja mulla on sininen hattu. En mä vittu tiedä, mä keksin tää mitään. En pasko lattialle, koska en oo koira. Tätä ei voi reagoida. Ei voi. Tää on stand-up komi. Joo, tää on se ihan hyvä poika. En pasko lattialle, koska en oo koira. Tää pasko vai kuuntelet tosissaan tätä kanssa. Autossa bro, fiitin kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. No mistä ykkönen? Kun kettomassa kuulitaan, se heitti mulle läpi. Katujen kuningas, mä enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Tää on niin Totoro. Totoro 6 räppää. Kato paljon täällä on kuuntelijoita. Okei, 190 on nyt. Mitä sä Anna tarvitset? Bro, onks toi edes kysymys? Skippaa mut suoraan. Joo, mä Bex. arvioin. 190 on tällä hetkellä tolla biisillä. Joo, bro. Adam, mitä sä Anna? Milloin se tuli? Tässä ei sit oo kauan. Eikö se on viime viikolla? Mä sanoin, no lapsi. 3-2 päivää Adam, mitä sä Anna? Tälle, en mä voi reittaa tätä, tää on stand-up komikko. Mitä sä Anna? Comedy. Siis biisinähän toi on niinku... Comedy-biisi. Mä voin... Comedy-biisi, tää on 10, mitä hittoa? Bars on hard. Bagat. Bro, mä reittaan. Bro, 10+. Sä istut mun autossa ja Kassi, kuulet kassi. mitä? Sä oot käpy bro. Sä oot käpy suoraan. Okei.